Hyvää päivää. Terve taas. Nyt tulee vielä lähikuva. Se vähän pyyhkii naamaa. Pikkasen illuusio, että se niinku näyttää isommalta kuin se on. Joo. Tänään treenataan rintaa. Rintaa. Pitkästä aikaa tuota isolla painolla. Yes. Tätä me ollaan vähän niinku odotettu. Mitä nyt tapahtui siis ennen kisaa ja dietti viime vaihe, niin sä otit vähän pumpimpaa. Nyt sä palaat takaisin taas. Joo. Pikkasen niinku perinteisempää. En tiedä palaanko mä takaisin vai mä otan tän mukaan lisäksi tuohon ohjelmistoon, että 4/5 reenistä on pumppia, 1/5 on tämmönen voimapainotteinen isoilla rumulla rytketeen vähän mennä. Et kun pystyy kerran paikat antaa sillä lailla niin kun myöden, että pystyy tekemään, niin kyllä mun mielestä kannattaa silloin sitäkin käyttää sillä mukana. Kyllä, kyllä. Mitä liikkeitä tänään oot ajatellut? Alkuun otan ihan perus tasapenkki, tangolla. Sitten voitaisiin ottaa vinopenkkikonetta. Sitten loppuun voitaisiin tehdä vähän pumppireeniä tuohon. Joo. Katsotaan jotain super triplusarjaa sinne loppuun. Katsotaan miten sitä innostui tuossa. Katsotaan. Lähdetään menemään. Lähdetään tekemään. Hyvä. Meidän tankki Markus lämmittelee. Markuksella on toi kropan malli kyllä semmonen, että tuo penkkikin on varmasti hänelle sellainen luonnollisesti toimiva liike. Kyllä. Oletko sä tykännyt penkata? Kyllä tota. Kyllä se on ihan mukava liike on, varsinkin silloin kun se kulkee. Mitä sillä, minkälaisia tuloksia sulla on joskus ollut? No 204 on tullut. 204? Nyt se on... Helvetti se oikoo. Tänään tietysti tulee, mutta... Minkä painossa se 204 on ollut? Sun oma painossa. Olisiko se ollut tuossa dietin alkupuolella vielä? Vielä kun Oulussa asuu tuossa Oulun klassi. Niin tänä vuonna oot siis ottanut sen enkas? Joo. Voi hitto. Joo. Silloin kun oli vielä mukana noita voimajumppia, niin no, joo. Tietin alkupuolella taas sulla. Joo. Silloin... Satasessa oli varmaan paino silloin vai enemmän? Oli se varmaan... No joo, kaikki se nyt tuli sieltä alas joo. Kyllä. Että on se varmaan siellä korvilla ollut. Että... Saattelu on ollut pikkasen enemmän. Joo. Siellä suunnalla. Joo. 60. Joo. Kuuma, tulit just saliin. Joo. Oli joku alkoi syömään hirveän. Joo. Hop. Nyt päästään asiaan. Penkkipunnerus. Nätin näköistä. Yes. Kevyttä pumppailua tähän alkuun. Nouset aika nopeasti, ei mitään 40 välissä siinä niin. Ei kai tuossa tarvii kyllä. Tietää kyllä niinku mitäkin nopeukset lämpiä, niin se on energiasuhdanta liikaa. Niin. Laitatko sinisiä? Ai sä laitat jo... Sä hipelöit sitä 15, mutta... Otin sitä pois edestä. Aja. Eli tanko 60-100. 160-2. Tapahtuiko toi äsken tolle sun jalalle? Joo, tuli tommonen hirveen leikki molemmin puolella. Pikkasen tärähti siinä. Joo. Tuommoinen kauhean. Vaivaako toi sua vielä toi sun vamma? Tossa ei, mutta henkisesti. Henkisesti. Ei oo mitään niinku... Ei oo siis. Joo. Sehän on isompi kuin toinen, jos katsot toisellekin. Niin, just näin. Ettei se ero kuin alle tuuma. Vieläkö koko, ajan, koko ajan saa niinku kiinni. Ajelet sä vielä prätkää mua? Onks sulla enää? Ei, mä myyn sen pois. Okay.
Ei ollut järkeä enää pitää koko lyhyen. Minkälainen vehe sulla oli silloin? Minkä kokoinen? Ai siis... se oli semmoinen litranen peli. Joo. Isompi. Joo, ja mä oon ärryttänyt. Mukava peli silloin. Oi juman kautta. Vieläkö veri vetää siis prätkäille? No kyllä sitä välillä voisi miettiä, että josko sitä vielä. Se on vissiin vähän enemmän semmoinen niin kuin Suomessa semmoinen taakka, että muutama kuukausi kesästä voi ajaa ja no loppua, joo, että sä maksat vakuutuksia. Kyllä se käyttöarvo niin kuin on aika huono. Mm. Mutta tietysti pitää kai joskus pitää hauskaakin. Niin, niinpä. Siihen se on ihan hyvä. Voisin kuvitella, että nyt kun sulla on tää tosi niinku tiukka treeni kausi käynnissä ja tähtäät ammattilaiseksi ja niin edespäin, niin ei nyt, onko oikeesti juurikaan vapaa-aikaa? Ei, joo, oikeastaan ole. Että? Jos kun sulla aikaa oli niinku, vielä niinku pelata jotain tietokonepelejä, niin kuulemma jotain WoWiakin joskus pelannut, tästä joku maininnut joskus. Sä saat ehkä kuulla siitä jonkun aikaa. Joo, mutta ei se haittaa. Oli sekin ihan mukava aika. Että... Kaipaat sä sitä vapaa-aikaa, että vai pystyt sä sugestoimaan itsesi, että nyt mennään ja nyt mennään ei, ammattilaiseksi? Nyt on niinku niin asennoitu tähän hommaan, että joo. Ei se sinällään niinku kaipaa. Että toisaalta se on ihan hyvä, ettei tarvitse sillä edes miettiä, että mitenhän se nyt tekisi. Joo. Et, kyllä tuossa kun pääsee kotiin, niin aika lailla silleen valmis. Kun ruokailee, niin syö tuossa ruotaamari, niin aika valmis sille saattaa päikkäri aamureenin jälkeen ja nyt on jumpan jälkeen alkaa olla taas finaalissa muuten, että jos jotain leffa jaksaa katsoa, niin sekin 5 minuuttia sen jälkeen kuolattu syyllä, niin kotiin päin, joo. Niin kyllä se aika äkkiä se nukkumatta tulee kyllä, että tehäs välillä. Tehäs. Yes, yes. 100 kilos. Hop. Nyt mennään. Kolkevyyttähän se on. Nätti. Tekis mieli itekin kohta penkata. Oliko selkäpäivä? Niin. Vuorolla sitten. Passaa kaikki tässä samalla. Meneekö pumppiin tämmöisestä niin kuin tostakin sarjasta vai? Ei. Joo, ei vielä mene. Joo, okei. Okay. Kyllä ne pitäisi se pumppireinti ihan erikseen. Okei, okay, joo. Tässä on niin, kun kuvailut tässä vähän erikin tyyppejä, niin vähän eri metodilla mennään. Että niin. Ensimmäisen sarjalla tulee toisella pumppia. Se on, miten sen tekee? Niin, se miten on just noin. Just noin. En mä tässä niinku haikkaa sitä pumppia. Tässä on tarkoitus nimenomaan liikuttaa isoja rautaa vaan, että haetaan se pumppi sitten eri liikkeellä. Toisella tekniikalla, jota ei tässä ole se ideakaan arvosta. Nyt tuossa jukkari keltaiset. Noni. Ei, sun piti lyödä se siihen. Niin. Heti meinaa tullut. On tullut syöt. En näe kyllä sitä mistään sinussa. 15 kiloa on tullut lisää. 18. 18 sitten kisoista. Joo, se nousee. 103 tänä aamuna. Ei vitsi, se oikein. Kyllä, kyllä näin se on. Olet kuin semmonen... Ihan hyvä niin kauan, kun pysyy tuossa lihaksessa. Että... Niin kauan se on hyvästä. Kun se alkaa tuohon ihonalle työtään, niin sitten on myöhäistä tiputtaa kaloreita. Joo. Mutta on alkanut painamaan jo, että ei se kroppa pysty enää ottamaan niin paljon vastaan. Pakko alkaa päitellä himmailemaan. Kohta se dietti alkaa muutenkin. Niin. Missä sulla on nyt kalorit? No se oli tuossa 7 000 jotakin. Fuck. Se on. Ennen reeni oli 150 grammaa riisiä, 250 grammaa kanaa ja reenin jälkeen sitten 250 grammaa kanaa ja 250 grammaa riisiä. Että siinä on jo aika hyvä keko, kun se on niin kypsentämätön paino, niin tulee se 750 grammaa äkkiä ja kilo mälli siihen. Ei se näin mene kuin se vartti, kun se huitaa sinne ja sun.
Sit on hyvä olo. Hyvin sä kyllä oot aina jaksanut tuota safkaan puputtaa kyllä. Joo, mä oon yrittänyt opiskella tuota Tommilta. Joo. Vielä se paremmin imasee. Niin. Siitä tulikin mieleen, onko tiedossa jonkinnäköistä yhteistreeniä? Sinä ja Tommi. Katsotaan, mitä Tommi kysyä. Joo. En voi toisen puolesta. Mutta jos tulee semmoinen tilanne, että täällä Majorsilla olette, niin... Kyllä, varmaan jossakin kohdassa tulee. Otetaan taas joku sen hapotustreeni. Kyllä se varmaan järjestyy, niin kuin se aikaisemminkin järjestyy. Se on huomioon aikataulut saada sopimaan. Siitä se varmaan on enemmän osia tiimuus. Kaikki luomat menossa. Joo. Otahan. Tehdään taas välillä. Yes. Yes, yes. Ja sieltä. Hyvä. Vittu ku kevyttä. Pumppa pumppa. Paljon laiteta. Yks keltaisen lisää. Keltaisin lisää? Joo. Ei painanut paljon yhtään. Oliko kymppi siinä? 12. Tämmöiset pitkät palautukset sulla, onko tässä yleensäkin, että tässä ei mennä niin kiireellä eteenpäin nyt, kun haetaan voimaa? Joo, nimenomaan sillä tämä ero ihan täysin tuossa kumppineissa. Siinä se on kun... Just kerkeä hörppäämään juotavaa ja pyyhkäs se naama ja taas mennään, mutta joo. Nyt ei ole niin kiireitä. Näinhän se on joo. On ihan tuttua kyllä tämä penkkaaminen, että kerätään se reservit taas täyteen joka sarjan välillä ja joo. Sit vedetään. Nimenomaan tarkoitus ei ole hapottaa tässä vaiheessa, vaan liikuttaa sitä rautaa. Niin... Tässä tietenkin pieni välihuomio kaikille katsojille, että 12.130 voi olla jollekin vähän se happoinen treeni kyllä tai happoinen sarja. Mutta sulla se on sellaista pientä pumppailua. Se on mihin se on tottunut, että kaikki on niin suhteellista. Mike. Noniin. Penkkipaita vähän paremmin päälle. Ja... Huonommin. Äskehän se kiiristi, nyt piti vähän löysyä. Ai niin, totta. Jahista. Markus ei suostunut ottaa spottaa vielä tässä painossa, mutta katsotaan ehkä vähän myöhemmin. Jep. Sitten keskittyy. Ja nätisti ottaa. Joo, hyvä. Hyvä. Se menee kyllä rinnalle. Meinaisit ottaa se femma sit vielä? Meinaisit. Vähän epävakaata nyt täällä. Joo. Pitkästä aikaa. Tuntuuko se niinku, onko sun mitään vaan loukkaantumisia ollut penkissä? Et sulla olisi jossain niinku kivistä? Ei oo oikeastaan ollut. Olkapäät olis vähän ihotellut, mutta ei oikeastaan, ei penkissä tainnut koskaan tulla oikeastaan mitään. Minun penkissä käsipaino joskus vähän napsahteli, mutta... Mitä silloin tapahtui? Minkä? Olisiko silloin olkapää ottanut itteensä jostakin syystä? Rankkoja liikkeitä.
Oli sulla paljon painoa sellaisia? Eikä sillä tainnut ihan tarkkaan muuta, olisiko se ollut... kyllä 50 on ollut. Joo, no ei se ole liikaa kuitenkin. Ei, ei mitkään mahdottomat painot vielä kuitenkaan. Että... se on vaan sattumasta vähän kiinni sekin, että milloin se... Mä olen joskus penkkiä tangolla lämmitellessä jollakin rintakirja mennyt. Niin. Tai takareitta venitellessä. Esimerkiksi. Niin. En tiedä kellä sillä olisi. En tiedä. Vähän oloa. Takahuoneessa. Niin. Joo, joo. Nää on näitä. Nää on näitä. Seuraavaksi, laitatko vielä lisää? Miltä tuntuu? No en tiedä, oli vähän ihkeisenä kyllä. Oliko? Olisiko tehdä toinen vaan tuolla sitten? All right. Otetaan sille. Mennään iso varmuudeksi. Niinpä, niinpä. Seuraavaan reeni heti tällä just kertaa tuohon. Jos tänään noustaan isoihin, niin mihin sitä sitten seuraavassa nousee? Niin, ja kun tosiaan että tässä on niin kauan aika, kun viimeksi tehnyt isolla painolla, niin turhaan kai se on väkisin yrittää vielä. Joo, joo. Kun sitä voimaa vielä kerran ei oikein ole, niin annetaan hissukseen voimia kasvattaa. Tehdään sitten 12 päivän päästä uudestaan taas. Kierto on mennyt läpi näistä. Kuulmonen voimapenkki aika sitten. No niin. Tässä nyt on oma treeninsä, kun Markus ottaa paitaa pois. Pum. No niin. Otahan kunnon setti sieltä nyt. Onko se niin yksi sen? Joo, voidaan. Yes. No niin, nyt menee paremmin Markus. Nyt menee paremmin. Hop hop. Hyvä. No niin. Yes. Purista, purista. Hyvä. Hyvä. Nätistillä, nätistillä. Ensimmäiset kolme lähti ihan räjähtämällä ylös. Ei ainakaan mikään räjähtänyt. No ei onneksi räjähtänyt, joo. Hyvä, kun tehtiin vähän, teit tämmöstä vähän pientä pakkoa siihen, niin joo. Se tota... ei niin joutu kirjoista kirjoittaa. Niin, ja se on... joo, pysyy se koko ajan se puristus siinä. Niin. Kiitoksia. Pikkuhiljaa taas ylöspäin. Joo. Paljon sä oot tunkannut? Kahdesta on Leonard tullut. Haakka kaukana olla. Onko sun tavoite saada se 204 siis vielä tässä niin kuin lyhyessä ajassa? Ei mitään semmoista tavoitetta. Että joo. Lihaa vaan lisätä. Olis tää vikasarja? Tää on vikasarja. Joo, alright. Tehdään muuta sitten. Yes. Sitten vähän vinopenkki masina. Tää on helvetin hyvä liike tää. Mä tykkään tästä. Joo, sama vaan... homma. Tää on ihan vaan puolet työtään menemään. Mene tonne ylärekkylään vähän. Kyllä. Sä paiskoit siihen sit jonkun verran tämmöstä aloituspainoa. Joo. Tämähän on lähes tulkoon maksimi useimmilla tässä. 70. No sanottako, että mä oon ottanut tässä ne 200 kiloa. Per puoli. Joo, ei ihan. 100 per puoli. Niin niin. No niin kuin niin niin, no eihän se nyt oo. Eihän se nyt oo. Paino eikä mikään. Eihän se nyt oikeastaan ole. Voi jumalauta. Näin tässä vaan sitten dissattiin munkin niin, se on. Suoritus. Niin. No pienelle miehelle kuitenkin hyvä paino. Voi vittu. Jatkuu vaan. Tuleeko kolmas vitsi vielä tähän? Kolmas dissaus. Eikö tähän oli hyvä lopettaa? Tähän oli hyvä lopettaa. Joo. Mä oon vaan tällainen. Ääni kameran takana. Sä voitit tähän. Joo. Joo. Joskus. Joskus. Joskus käy näin.
onhan se nyt toisaalta ihan kova saavutus oikeesti. Oh, no, niin. Tietenkin. Jaha, tehdään saa. Noni, anna mennä. Jep, jep. Sehän on kevyttä kuin mikä. Just noin. Lisää rautaa. No. Kyllä. Tähän, sä laitat nyt sen 100 kiloa tähän näin. 100 kiloa, niin, se sen verran nätisti nousi kyllä. Tää on ollut hyvä liike. Mä tykännyt tästä kuvasta kyllä. On saanut tuota painoa kyllä tähän hyviä. Penkki yleensä on ollut ensimmäinen, mikä aina dietillä kärsii. Ja viimeistään tulee myös takaisin ylös sinne. En tiedä mikä juttu siinä on. Että onko se vaan pääsisällä vai? Niin. Onko siinä joku fysiologinen juttu, mutta aina se on ensimmäinen, mikä kärsii. Okei. Okay. Kiitos kyllä niin kysyy, mutta penkistä tiesä. Jännä homma. Mike, vanha kunnon penkkaaja. Vanha penkki hirmu. Paljon sun penkki on? Paljon penkki? Paljon penkki? Ei se kuunnellu mua. Se on kaikki on liian vähän. Kaikki on liian vähän. Ei se enää ei se halua enää puhua noista painoista, kun se on nykyään kehorakenteja. Se harrastaa nykyään vaan toi pikkupainolla pumppaa. Niin, sitä ei just näin. Kauka hemmetti semmoista teki. ja venyttelee ja kaikkea tämmöstä kummallista. Ei se. Ihme pelleily. Ei saa. Paljon sä nappasit sinne niin nyt? 70 plus 15. Joo. Mikäs tää pois? All right. Noniin. Tykkää odottaa tämmösen joku leveen ottuu. Joo. Ihan täältä reunasta. Saattaa pikkusen tästä ottaa, että se käyttää käydä ihan poikittain. Tästä käyttää peukalo tänne reunasta. Pikkasen käyttää näin päin, niin saa olla okay. Rantelee vähän semmoista väliä. Joo. Noniin. Hyvä. Paina, paina. Alkaa se paina. Laita silti lisää. Laita se 10 sinne. Joo. Annetaan se Jukan 100 olla siellä. Niin. Koskematon. Aa, se ei ollutkaan niin kevyt, mitä se luuli. Tsä. Ei kun mä vaan kohtelen sut jätän laittamaan. Okei, myönnetään sekin, että se mun tyyli oli ehkä toisenlainen. Ryskättiin se. Meinaat sä saada sen 10 mahtumaan tohon? Ei, nyt laittaa 2 minusta. No nyt on rauta. Voisi tässä vähän ottaa ne mehut pois, mitä ehkä penkissä sitten jäi. Monesti se apuliikkeessä liikkuu paremmin, jos esimerkiksi pääliike ei oikein kulje. Niinhän se on. Joo, sinäkin on kuntamaa. Ei ihan vielä. Ei se mitään. Voit vaikka kertoa jostain. Mistähän mä kertoisin? Se syöminen on kuvaava. Kohta se loppuu. Tuutko salin pikkujouluihin? Kyllä mä olin ajatellut. Vaikka dietti onkin sille päällä. Niin, niinpä. Se on kuitenkin
toi meni kaikki videolle, hei. Inhottavaa. Inhottavaa. Joo. Niin, niin. Ei nyt ollut kesken. Juu. Täällä on niinku semmoista kolme erilaista sarjaa käynnissä. Täällä on V-logia ja Ö-logia ja penkkilogia ja Jim Heat Vol 3. No. Salikävijät ovat jo kästätty. Kuka on missäkin roolissa? Kyllä. Ei siitä sen enempää. Ei siitä sen enempää. Jaha. Jokohan se on ota pois. Pois. Niin, että sanotaan niinku, että ota pois. Ota pois. Otaks toisen puolen maata? Ja totta. Olisiko me joku tähän jeesu? Piotr, viittikö jeesa? Kerkin. Joo, mitä teet? Jotta. Hyvä. Hyvä. Nätti. Sitten vähän pumppendaalia. Joo, sitten vähän pumppaa loppuun. Ristitalia ja jotakin muuta siihen. Joo. Ei voi sanoa kylkeen, mutta siihen oheen. Niin, ohessa. Ei ohi mua, mutta... Nyt on kyllä niin taas jotenkin. Rankkoja reeti. No on kyllä. Menee päähän asti. Joo. Joo, nyt ollaan backdeckissä. Ihan jäätävät noin kyllä noin hanskat. Oi Jesus Christ. Mistä on? Purista. Jesu päivä. Jep. Sitten puristellaan. Paina. Jes, hyvä. Hetikö uutta rundi? Ei vielä. Pieni tauko. Hmm.
No niin. Nyt meni perille. Ja se jossakin tuntuu. Tuntuuko rintali? Siellä. Sielläkin. Onneksi just siellä. Hyvä. Eikö uutta peliä? Joo. Ketterästi ylös. Joo, oli kyllä. Siihen muutaman pisteen kautta. Mitä? Ja toista settiä lähdetään. Yes. Paina. Hyvä. Joo, se on. Paina. Vielä. Yes. Hyvä. Ja sieltä. Mitä noita käsiä? Se on kyllä joku sarjakuva hahmo. Mikä? Catwoman. Yhtä ketterästi nousi äskenkin maasta. Joo. Sä oot ehkä joku semmonen juggernaut. Unstoppable. Jep. Ja sit mennään. Hyvä. Yes. Hyvä. Paina. Vielä. Pumppa! Hyvä. Sit punnertamaan. Loppupumpit vielä. Hyvin näyttää menevän perillä ainakin, kun on näin loppu. Soijaakin pukkaa jonkun verran ja... Se nyt on normaalia. Hyvin kun syön, niin läskin hikoilee. Ylösnousumus on vähän vaikea. No niin, Catwoman, näytäs nyt. Mites se rinta sivulta? Ai vittu. Pum. Nätti. Vatsa sivut. Markus Ruul, joo. Ota mä editoin sen pois tosta noin. Tuota. Mitäs sitten?
Vielä yksi runni sitten ollaan. Vielä yksi runni. Sitten ollaan valmiita. Hyvä. Aika semmonen kohtuullisen kompakti reeni vielä. Joo. Vaikka näytä pelkkä rinta, niin... No joo, menee tässä aikaa, mutta se on kun tauot on pidempiä, niin se nyt on selvää, että aikaa kuluu. Mutta se oli tarkoituskin, että käytetään aikaa siihen lataantumiseen, että saadaan niitä isoja romuja liikkeelle. Ensi kerralla taas enempi sitten. Joo, jos hörppäisi, tekisi taas tuon viimeisen pois. Last round. Mitä sanoit? Mikä takia mun nää vielä ranteessa? Se antaa semmoista voimaa ja uskoa itseen. Hajua. Niin. Minä auton. Ei hetää paina mitään. Hop hop. Hop hop. Joku tökkäs mua takapuoleen äsken. Se oli toi. Paina. Jumalauta. Noni. Purista vaan. Hyvä. Vielä menee. Hyvä. Nätti. Menee yksi vielä. Loppuasti nyt vaan. Hyvä. Purista. Hyvä. Sitten mennään. Jep. Hyvä. Purista. Loppupumpi sitten vielä. No niin. Just noin. Nyt menee perille. Jaksaa nytte. Jaksaa. No niin. Ja sit jalat maahan. Hyvä. Ja nyt tekee sitten. 3. Tekee. 4. Ja 5 vielä. 5 vielä. 1. 2. 3. 4. Ja viimeinen vielä. Hyvä. Pääsin vähän piiskaan, mutta... Yes. No viimeisessä setissä voi. Moi. Verokaa. Liukasta lattia. Juuri vaattu. Hyvä. Olipa kiva. Mitä Jukka seuraavaksi? Mikä reeni vai mikä liike? Mikä reeni?
jos sä haluat mikä liike, niin mennään tekemään selkää. Mulla on selkä tässä tämän jälkeen. Mä en kyllä lähde mukaan. Seuraavaksi, mikä liike? No itse asiassa mua kiinnostaa sehän hauistreeni. Hauisojentaa treeni. Onko sulla minkälainen aikataulu sen sun? Perjantaina, siis voimareeni. Tämän viikon perjantaina? Niin, voimareeni. Mikä sille? Joo. Se ei kyllä, se ei sovi mun aikatauluun. 4-5 aikaa taas. Entä sen viikolla? Silloin on pumppiviikko. Voi vitsi. Ja sitten seuraava, niin mitä sä sanoit? Seuraava viikko taas on sitten taas. No niin, siitähän me otetaan silloin. Tässä on tuossa 12 päivä. Nyt loppuu perjantaina viimeinen voimapäivä ja sitten lauantaina alkaa 6 päivää pelkkää pumppia ja sitten taas 6 päivää voimaa. Ja joo. 12 päivän jaksossa, että ei me ihan 2 viikon kierrolla vaan. Eiköhän me löydetä päivä sieltä. No. Löydetään aikaisesti. Kyllä ne itse asiassa ne pumppitreenitkin olisi ihan hauska kuvata. Siellä on muutamia makeita juttuja, mitä siellä olisi olkapäätreenissäkin. Joo. Saanko mä lähteä kotiin? Se oli siinä. Selkä. Se oli siinä. Kiitoksia, Markus. Kiitti. Kätellään taas vasemmalla kädellä. Ei pysty, ei saa. Palata asia ensi kerralla. No niin, moro. Moro. Se ei ole Markus. Se on joku muu. Paina. Jep. Yksi hyvä. Terve. Hello. Mitäs se oli vähän raskasta. Mitäs siinä oli painoa? Eikö se ole 71 kiloa? 71 kilon lehmät. Niitä kutsutaan lehmiksi. Niistä on 42. Ne on niin saatanan leveät, että niitä ei meinaa pitää pystyä kädessä. Se on hyvä, kun siihen jäisi jännitys. Ei mene yhteen. Sulla on melkoisia nämä voimatulokset. Me voitais kuvata joku sun treeni. Joo, yes. Päästään näistä bodareista eroon ja vähän voimamiehiä kehiin. Heti kun mä avaan vasta kunnossa, tämä ei ole mikään mallisuoja. Tämä ei ole vielä niin täydellinen. Puolesväis treeniä, mitä näkee. Katsellaan sitä. Hyvä, moro.